haluaisin kysyä. Sehän alkaa. No niin. Minä rakastan teatteria. Och jag? Jag älskar teater, jag älskar skådespelare, scenografer, ljussättare och alla andra som håller på med teater. Tunnetta ja jännitystä. Ettäpä sattukin. Tänä vuonna kaikki teatterin rakastajat pääsevät liikkeelle. Nyt on teatrisvuosi. Kaikki do. Absolut. 20 aluetapahtumaa ympäri Suomen. Wow. Esiintymiskokemusta. Uppträdande erfarenheter. Uusia kavereita. Nya vänner. Ammattilaisten vinkkejä. Professionellas råd. Ja vielä parempaa teatteria. Ännu bättre teater, jag älskar det här. Rikotaan rajoja ja unelmoidaan. Låt oss spränga gränser och låt oss drömma. Tehdään teatteria. Ilmoittaudu mukaan. Opetan. Ja, joo, ihana! Se saa jäädä sinne.